Tässä videossa käyn läpi Helsingin hiippakunnan tuomiokapitulin päätöstä, joka koskee pastori Kai Sadinmaan pysymistä kirkon tunnustuksessa. Kai Sadinmaan ja Helsingin piispa Teemu Laajasalon ja tuomiokapitulin väliset näkemyserot on paljon ollut julkisuudessa tässä jo pitkän aikaa. Eli tuttua juttua monelle, joka kirkollista mediaa seuraa. Ja nyt kapituli on 18. elokuuta tehnyt lopullisen päätöksen tässä asiassa. Ja mulla on tässä pöytäkirjan ote, jossa on noin 15-16 sivua koskien tätä asiaa, ja käyn tähän pöytäkirjaan perustautuen tätä asiaa läpi. Eli tässä on nyt ensinnäkin ne asiat, joista pastori Sadinmaata on kritisoitu, on seuraavat. Hänen opetus vannuskauttamisopista, sitten hänen Facebook-kommentti koskien kuolleen papin muistokirjoitusta ja elämäntyötä. Ja se on sanottava, että näistä kummastakaan asiasta ei sitten lopulta tullut seurauksia, vaan ne saatiin jotenkin riittävällä tavalla niin kuin käsiteltyä. Mutta sitten kolme muuta asiaa, joista tuli seurauksia, on seuraavat. Kai Sadinmaa on saarnannut kirkossa messussa ja opettanut seurakunnalle, että pappeus tulee ymmärtää ainoastaan työnnekokysymyksenä eikä erillistä papiksi vihkimistä tarvita. Sitten saarnassa on myös kehottanut ihmisiä jakamaan ehtoollista toisilleen viettämään maallikkoehtoollista ilman pappeja. Ja kolmas kohta. Tämä perustuu julkilausumaan. Kehottaa Suomen evankelis-luterilaisen kirkon jäseniä ja työntekijöitä hylkäämään piispat hengellisinä paimenina ja siten irrottautumaan piispojen kaitsennasta. Ja näitä vaatimuksia on esitetty saarnan lisäksi myöskin sitten blogikirjoituksissa, radio-ohjelmissa ja somessa. Mä luen tästä pöytäkirjasta joitakin kohtia itse Sadinmaan tekstiä ja sitten tätä tuomiokapitulin taustoitusta ja kirjoitusta. Ja tämän keissin aikana tässä pöytäkirjassakin näkyy, että miten tässä tulee monia muitakin asioita esille samalla. Siis koskien yleisesti ehtoollisen viettoa, se on semmoinen kiistakysymys laajemminkin kuin vaan tähän yhteen pappiin liittyen. Ja siellä taustotetaan kirkkohistoriaa ja sitten sananvapautta ja myöskin pappien sananvapautta käsitellään. Tämä on tällä tavalla mielenkiintoinen tämä pöytäkirja, kun sitä syvällisesti pohtii. Ja sitten tässä nostetaan myös yksi teologinen kirja tosi korkeaseen asemaan. Mä näytän sen kirjankin tässä. Tässä kuvataan Sadinmaan näkemyksiä näin. Luen tässä hieman, niin saa vaikutelmaa.
Sadimaan mukaan nykyisin kirkossa tärkeintä on ylläpitää ja säilyttää valtajärjestelmä, joka on piispuus. Sadimaa toteaa saarnassaan, että kirkon petos sinetöitiin 300-luvulla, kun Konstantinus teki kristinuskosta Rooman valtiouskonnon. Sadimaan mukaan silloin syntyi valtaa kumartava kirkko. Hänen mukaansa kirkon oppi rakentui vallan välineeksi maallisen valtarakenteen sisällä ja sitä tukemaan. Sadimaan mukaan kirkkoinstituutio on langennut valtaan, tukenut tuhoisia ideologioita ja hegemonisia rakenteita. Sadimaa muun muassa toteaa, että kirkkoa ja kaikkia uskonmuotoja on pidettävä täysin merkityksettöminä. Hänen mukaansa kaikki on kyseenalaistettava, koko kristinuskon sisältö. Sadimaan mukaan vain protestin rajalla voi kohdata Jumalan. Sadimaan mukaan todellinen protestantti ei ajattele seuraamuksia tai sitä, onko jokin oikein. Tuohan on semmoinen teema, johon muutenkin törmää, että kiertää semmoinen ajatus, että jotenkin silloin 300-luvulla, kun kirkosta tuli ensin sallittu ja sitten virallinen Rooman valtakunnan uskonto ja lopulta ainoa sallittu, niin että siinä jotenkin se kirkon kristinuskon sisältö ja oppi olisi muuttunut. Ei se pidä mitenkään paikkaansa, että ne ensimmäiset kirkolliskokoukset, niin kuin se Nikean kokous 325 vuonna ja sitten seuraava kokous 381 ja niin edelleen. Nämä ekumeniset kirkolliskokoukset, niin kyllä ne oli, siellä oli tämmöisiä niin kuin marttyyrikavereita valmiita kärsimään ja olemaan karkotuksissa omalta alueeltaan ja he sitten tämmöisiä todella uskontunnusta ja piispoja ja se oli raamatullinen opetus, joka siellä ilmastiin uskon tunnustuksiin kirjattuna. Että semmoinen niin kuin rappioteoria ei kyllä pidä paikkaansa, että jos kirkkohistoriaan perehtyy. Mutta semmoinen huhu ja käsitys kiertää valitettavasti. Mutta varmasti on näin, että sitten kun tuli valtion uskonto silloin keisari Konstantinuksen kääntymyksen jälkeen, niin sitten on se kamppailu sen maallisen vallan kanssa. Ja onhan se totta tänäkin päivänä Suomessa, että kansankirkolla on kiusaus kumartaa sitä maallista valtaa. Mutta sinällään se ei niin kuin se kiusaus on semmoinen, minkä kirkon pitää kamppailla. Mutta oppi ei ole siis muuttunut. No niin, mennäänpä sitten eteenpäin. Menen tämmöiseen kohtaan, tämä on tässä pöytäkirjassa sivulla 6. Tuomiokapitulin aiempi arvio ja ratkaisu koskien määräaikaista pappisvirasta pidättämistä. Eli Sadimaa on siis määräaikaisesti pappisvirasta pidätetty aikaisemmin ja sitten on annettu 6 kuukauden harkinta-aika. Että pysyykö kirkon tunnustuksessa vai sitten Eikö pysy, että pitkä harkinta-aika on annettu ja nyt sitten tämä 18. elokuuta tuomiokapitulin istunto on sitten tapahtunut sen 1,5 vuoden harkinta-ajan jälkeen ja sen vuoksi tässä annetaan sitten lopullinen päätös. Pastori Kai Sadimaan vanhuskauttamisoppia, kuolleen kollegan elämäntyötä ja Augsburgin tunnustusta koskevat kirjoitukset.
tosiaan tämä vannuskauttamisoppiasia, niin sitten tästä ei tullut seuraamuksia, mutta kapituli täällä näin kuitenkin kirjoittaa. Sadima on kuitenkin vastineessaan ilmoittanut, että hän ei ole vaatinut kirkkoa luopumaan vannuskauttamisopista, ja näin ollen hän on peruuttanut väitteensä. Sadimaan mukaan hän on toivonut paradigman muutosta. Tässä valossa tulkittuna hänen tekstinsä voidaan lukea vannuskauttamisopin sisällön ja sanoituksen suhteen välisenä arviointina. Ja sitten kapituli toteaa niin kuin yleisellä tasolla papin virasta, että miten papin tulee opettaa. Papin on tärkeää opettaa niin, että opetuksellaan ei hämmennä seurakuntalaisia tai heidän käsitystään siitä, mikä on kirkon tunnustus. Oikein hyvä ja viisas lause. Kuten aikaisemminkin sanoin, niin tämä Facebook-kommenttiasia, josta kantelu tehtiin, niin eräs teologi teki, niin se on, siitäkään ei tullut seurauksia. Mutta kapituli täällä toteaa, että tästä kommentista, että voidaan pitää tahdittomana ja surevia läheisiä loukkaavana käytöksenä. Tässä oli myös semmoinen, että Sadimaa oli kuvannut Augsburgin tunnustusta, eli luterilaista päätunnustusta, niin vihan ja pelon uskonnoksi. Se todella erikoinen lause papilta. Ja näin täällä sitten sanotaan. Augsburgin tunnustuksen kutsumista pelon ja vihan uskonnoksi voi tulkita siten, että Sadimaa käsittää oman kirkkonsa pelon ja vihan uskontona. Augsburgin tunnustuksen historiallisen ja ekumenisen kontekstin sekä kirjoitustyylilajin näkökulmasta tällaista luonnehdintaa voi pitää omituisena tai mahdollisesti vahinkona. Ja sitten kapituli jatkaa tästä kommentista. Kirjoitus on yksittäin lyhyt kommentti sosiaalisen median keskusteluryhmässä. Ryhmä on rajattu tosin hyvin laaja, yli 5000 jäsentä käsittävä. Ja loppulause. Vaikka kommentin sisältöä voi pitää osin sopimattomana, sille ei voi antaa liian suurta painoarvoa. No niin, ja sitten ne asiat, joista seuraamuksia tuli. Eli kehotus kumota pappisvirka, kehotus viettää maallikkoehtoollisia ja kehotus irrottautua piispojen kaitsennasta. Ja nämä kaikki liittyy kirkon virkaan. Ja kirkon virka on sellainen asia, josta tosi paljon keskustellaan ja siitä on kovat väännöt käyty. 80-luvulla oli silloin se kysymys, että avataanko pappisvirka naisille. Kapituli toteaa, että nämä väitteet on selkeässä ristiriidassa tunnustuksen kanssa. Ja sitten tässä taustotetaan, että itse asiassa nämä väitteet, näiden niin kuin historiallinen tausta näyttäisi liittyvän 1500-luvun uudestikastaja liikkeen eli radikaali reformaation korostuksia, siis samanlaisia korostuksia kuin silloin Lutherin toiminnan aikana, kun syntyi sitten muunkinlaisia hengellisiä uskonnollisia liikkeitä, jossa oli sitten vielä radikaalimpia ajatuksia. Lutherillahan oli varsinaisesti aika semmoisia perinteisiä ajatuksia. Ja tässä tulee tämä rappioteoria, eli se, että silloin 300-luvulla niin kristinuskon sisältö jotenkin olisi alkanut turmeltumaan ja muuttumaan, kun tuli se vahva yhteys valtioon.
Ja sitten kapituli korostaa tästä pappisvirasta, että kai Sadima on luvannut pappisvihkimyksessä, niin kuin jokainen pappi siinä vihkimyksessä lausuu pappislupauksen, joka on tosi, tosi tiukka ja siinä sanotaan esimerkiksi näin. En julkisesti julista tai levitä enkä salaisesti edistä tai suosi sitä vastaan sotivia oppeja. Siis kirkon tunnustusta ja tota niin, Jumalan sanaa. Kapituli toteaa tästä pappisvirasta, että se on kirkkoon asetettu, eli semmoinen kuuluu välttämättä kirkon olemukseen pappisvirka. Että se ei ole vaan semmoinen kysymys, että voidaan niin kuin työnekokysymyksenä sitten se hoitaa, että yhdellä viikolla joku sitten vaikka saarnaa ja toinen kastaa ja tällä tavalla ja sitten taas vaihdetaan ihmisiä, vaan että tarvitaan sellainen pysyvä järjestely, että joku on se pappi seurakunnassa tai isossa seurakunnassa sitten monia. Ja siihen liittyvä sitten vihkimys. Kapituli sanoo, pappisviran keskeiset tehtävät ovat evankeliumin julistaminen puhtaasti ja Kristuksen asettamien sakramenttien hoitaminen oikein. Pappi ei siten voi puhua tai toimia kuinka tahansa, vaan hänen tulee julistaa Jumalan sanaa puhtaasti, eli Kristuksen evankeliumin ja kirkon yhteisen uskonkäsityksen mukaisesti, sekä toimittaa sakramentit oikein, eli kussakin paikalliskirkossa voimassa olevan kirkkolainsäädännön mukaisesti. Nyt kapituli puhuu tässä hyvin semmoisella vahvalla perinteisellä, jopa konservatiivisella äänellä. Suomen evankelis-kirkkohan pidetään aika semmoisena liberaalina. Mitä se niin kuin onkin? Suuri kirkko tässä on monenlaista ja tota niin, mielenkiintoista lukea tätä pöytäkirjaa. Tässä tulee semmoinen niin kuin perinteen ääni ja kapituli tahtoo liittyä nimenomaan uudenlaisen tunnustukseen tässä tosi vahvasti. Ja tässä liitetään, että pappisvirka tähän pelastavan uskon saamiseen, koska siihen liittyy sananjulistus ja sakramentit. Ja todetaan, että kysymys kirkon pappisvirasta ei ole sivuasia. Se kytketään suoraan ihmisen pelastukseen ja saa erityisen painavan merkityksen. Ja sitten tässä viitataan kahteen kohtaan Augsburgin tunnustuksesta. Artikla 5, joka käsittelee pappisvirkaa yleisesti. Ja sitten artikla 14, jossa todetaan näin. Kirkollisesta järjestyksestä seurakuntamme opettavat, ettei kirkossa kukaan saa julkisesti opettaa eikä hoitaa sakramentteja ilman asianmukaista kutsumista. Eli siis maallikkoehtoolliset torjutaan jo tässä kohdassa. Asianmukainen kutsuminen on se pappisvihkimys. Sen taustalla on tietysti kutsu sieltä seurakunnasta ja sitten kapitulin hyväksyntä. No niin, sitten seuraavaksi nousee esiin yksi luterilaisen tunnustuksen kommentaari, selitysteos, johon kapituli tässä viittaa ja tätä kehuu. Se on tämmöinen kirja, Günther Gassmanin ja Scott Hendricksin kirjoittama
Ja kapituli täällä näin tästä luonnehtii. Tämäkin on mielenkiintoista. Kansainvälisesti kuin Suomessakin arvostetun aseman saaneen luterilaisten tunnustuskirjan kommentaarin. Kirjaa voi pitää standardikommentaarina, jota käytetään sekä yliopiston perusopetuksessa että kirkon pastoraalikursseilla. Tähän kirjaan sitten vedotaan. On tosi hyvä teos kyllä, että jos haluaa luterilaiseen oppiin syventyä, niin suosittelen lämpimästi tuota kirjaa. Ei se ole ainoa kommentaari tunnustuskirjoihin, mutta se on tosi hyvä ja semmoinen selvästi kirjoitettu, että niin kuin helposti ymmärrettävä. Ja sitten täällä todetaan näin, että jos meneteltäisiin niin kuin Sadimaa on kehottanut, että pappisvirka kumottaisi, niin sitten se asettaisi vaakalaudalle kirkon hengellisen elämän. Näin kapituli. Vaikka tässä korostetaan erityistä virkaa, niin myöskin yhteinen pappeus nousee täällä esiin. Niitä ei niinku aseteta toisiaan vastakkain, vaan ne täydentää toisiaan. Kasteessa saatu yhteinen pappeus. No niin, sitten Sadimaa sanoo näistä maalikkoehtoollisista. Tässä on suora sitaatti. Hyvät ihmiset, tehkää vallankumous, kokoontukaa yhteen ja jakakaa ehtoollista kodeissanne. Älkää erotko kirkosta, vaan murtakaa pappisvalta. Kapituli täällä toteaa, että tunnustuskirjassa kielletään sekä se maallikkoehtoollinen että sitten toisaalta Rooman kirkossa harjoitettava niin kuin papin yksityisehtoollinen. Ymmärtääkseni Vatikaanin pappi niin joka päivä viettää messua. Jos ei yhteistä messua, niin sitten yksin messua. Siinä on yksi tämmöinen ekumeninen jännite. Sitten tässä tulee perusteita tähän, että miksi tämä ehtoollisen vietto on niin säädeltyä kirkossa. Ja tähän liittyy nyt myös siihen, että moni kirkon herätysliikkeestä haluaisi ehtoollislupia omiin tiloihinsa. Useissa tiloissa herätysliikkeillä on ne luvat, vaikka Suomen evankelis-luterilaisella lähetysyhdistyksellä, SLEYllä. Mutta sitten herätysliikkeessä tarvittaisiin niin kuin lisää näitä lupia, jotta he sais omia jumalanpalvelusyhteisöjä, messuyhteisöjä järjestettyä. Mutta sitten näitä lupia ei oikein helpolla kapitulit myönnä. Tässä perustellaan, niin kuin tähänkin liittyen, tätä käytäntöä. Ehtoollisen viettoa säädellään muita toimituksia enemmän, jotta se säilyttää yhteysluonteensa eikä vääristy vallankäytön välineeksi. Ehtoollisen viettoa koskevien säädösten rikkominen on johtanut johdonmukaisesti kirkollisen yhteyden katkeamiseen. Sitten täällä kuvataan, miten esikoislestadiolaisen herätysliikkeen kohdalla noin 5 vuotta sitten näin kävi. Et he alkoi viettää maallikkoehtoollisia ilman pappeja ja sitten tuli ongelmia. Piispat antoi ohjeita että seurakunnille, että seurakuntien tiloja ei saa näihin antaa.
antaa käyttöön. Ja sitten rippikoulutkin kytkeytyy tähän ehtoollislupa-asiaan. Et monet herätysliikkeet järjestää tosi paljon rippikouluja. On vanhoillisilla stadioilla kaikkein eniten, kun se on suurin herätysliike. Niin, mutta sitten myöskin kansanlähetys ja SLEY ja tällä tavalla. Niin sitten tälle esikoisille stadionlaiset ry:lle kävi sillä tavalla, että kun he alkoi oma pääsesti viettää näitä ehtoollisia, niin sitten he ei enää saanut lupaa näihin rippikoulujen pitoon. Eli tuomiokapitulit kukin omalla alueellaan myöntää tai kieltää järjestöä, herätysliikettä pitämästä rippikoulua. Niin sitten tässä tapahtui tämmöinen, että ne ei saanutkaan. Ja tässä oli vielä näin, että itse asiassa ne ei Helsingin alueella, ne ei viettänyt näitä maallikkoehtoollisia, mutta silti Helsingin kapituli teki niin kuin päätöksen ottaa pois se lupa, että ei myönnä sitä rippikoulupitolupaa. Helsingin osalta päätös on tehty ennaltaehkäisevästi. Helsingissä ei ollut vietetty maallikkoehtoollista, mutta kehotettu siihen, ja siksi järjestön pitkään jatkuneet evankelis-luterilaisen kirkon rippikoulut lopetettiin siten, että lupaa rippikoulujen järjestämiseen ei tuomiokapitulista myönnetty. Et jos kävisi niin, että vaikka SLEY:llä ja vanhoisilla stadialaisilla ei olisi lupaa pitää rippikouluja, niin tämä niin kuin muuttaisi tätä kirkollista tilannetta ehkä suurestikin, koska monet perheet eivät halua paikallisseurakuntien rippikoululle lähettää nuoriaan, koska eivät ole varmoja siitä, millaista opetusta siellä annetaan. Ja kuitenkin nämä uskon asiat on niin tärkeitä, että siinä se on tavallaan tietyssä mielessä ymmärrettävää, ja onkin ymmärrettävää, että haluaa toki sitten tällä tavalla varjella, jos on epäilystä siitä, että tuleeko hyvää vai huonoa opetusta. No niin, sitten tämä piispa-asia. Eli kun Sadinmaa kehotti irtisanoutumaan näistä piispoista, niin sitten kapituli täällä kuvaa Raamatusta lähtien tätä kaitsijan virkaa. Täällä on useita Raamatun kohtia mainittu, ja sitten viitataan luterilaisiin tunnustuskirjoihin ja tällä tavalla. Sitten todetaan näin, että piispan päätehtävät ovat samat kuin papinkin, mutta piispojen erityisen opetusviran vastuulla on puolustaa oikeaa oppia ja torjua sellaiset opit, jotka ovat evankeliumin vastaisia. Eli puolustaa oikeaa oppia ja torjua ne evankeliumin vastaiset opit. No nyt jos mietitään tätä kirkon tilannetta, vaikka millaisia kannanottoja piispoiltakin tulee julkisissa kirjoituksissa, niin joihinkin kiistakysymyksiin liittyen, niin tätä voi miettiä, että onko se sitten, toteutuuko tämä niin kuin aina piispojen kohdalta vai eikö se toteudu. Ehkä mä lopussa sitten hetken päästä sanon tähän liittyen enemmän, mutta tämmöinen jännite tästä nousee mieleen. Ja sitten tässä kuvataan, miten se luterilaisuus 1500-luvulla sitten lähti liikkeelle, ja täällä Pohjoismaissa säilyi piispan virka, kun katolinen kirkko sitten muuttui luterilaiseksi täällä näin. Mutta sitten jossain muualla sitten luterilaisissa kirkoissa ei aina piispoja ole. Ja sitten kaitsennasta todetaan, että se merkitsee piispan ja tuomiokapitulin ohjaus- ja
valtaan suostumista. Että jokainen pappi kuuluu hiippakuntaan ja sitten on hiippakunnan piispan kapitulin alaisuudessa. Ja sen kaitsenan ulkopuolelle ei voi asettautua, näin todetaan. Ja sitten mainitaan myös, että jos toimii niin kuin sadimaa on, että irtisanoutuu piispastaan ja kehottaa muita tekemään samoin, niin sitten rikkoo pappislupausta. Ja sitten tässä tulee myöskin Luther-säätiön esimerkki. Eli tuohon naispappeuteen liittyvät kiistat tuolta historiasta, näitäkin tässä kuvataan lyhyesti. No niin. Oli tosiaan harkinta-aika, että haluaako hän perua kirkon tunnustuksen vastaisen opetuksensa ja kieltää kehotuksensa ja osoittaa tahtovansa pysyä kirkon tunnustuksessa. Ja sitten tämä lopullinen päätös. Ehkä mä menen nyt sitten siihen. Täällä todetaan, että sadimaa ei ole halunnut vastata niihin kysymyksiin, joita häneltä on kysytty, eikä hän ole antanut selvitystä nimenomaisesti niistä kolmesta tunnustuksen vastaista opetuksista, joiden perusteella hänet on pappisvirasta pidätetty. Tällä edelleen kapituli perustelee tätä niin kuin pappisvirkaa, sen tärkeyttä. Korostaa sitä, että pappi on itse ilmaissut vihkimyksessä, että tahtoo pysyä kirkon tunnustuksessa. Ja että harkinta-aikana tätä edellytetään, että sitä osoitetaan. Tässä kuvataan näin, mä luen jotain kappaleita. Sadimaan vastauksen mukaan hän ei ole koskaan irtisanoutunut kirkon tunnustuksesta. Toisaalta hän ilmaisee sitoutuneensa siihen vain osittain, eli siinä määrin kuin se kuvaa oikea uskoa. Epäselväksi jää, miltä osin kirkon tunnustus kuvaa oikea uskoa ja millä tavoin se kuvaa sitä väärin tai virheellisesti. Tuomiokapituli tuo tässä semmoisen niin kuin omaan arvioonsa liittyvän periaatteen esille. Tämä on kanssa mielenkiintoinen, että tämä poikkeama tunnustuksista voi olla joko vakava tai sitten lievä. Ja nämä kolme sadimaan asiaa, niin näistä sanotaan. Näitä on pidettävä kirkon tunnustuksen ja pappisviran uskottavan hoitamisen kannalta erityisen olennaisena asioina. Eli ne menisi tuossa vakava tai lievä jaottelussa siihen vakavan puolelle. No sitten tämä sananvapaus ja papin sananvapaus myös. Mielenkiintoinen teema ja aika ajankohtainenkin, siis koko yhteiskunnassa tämä ylipäänsä sananvapaus. Käydäänpäs tätä hieman. Vapaus ajatella, sanoa ja uskoa ovat kaikkien vapauksien ytimessä. Jos niitä ei ole, ei ole vapautta ollenkaan. Myös papille kuuluvat nämä kaikki vapaudet. Kriittinen ajattelu, yhteinen kehitys ja maailman muutoksien ymmärtäminen edellyttävät kaikkea tätä. Ilman vapaata puhetta myöskään kirkko ei voi kehittyä, etsiä juuriansa tai rakentaa tulevaa. Eli tätä vapautta niin kuin korostetaan tässä vahvasti. No sitten tulee kuitenkin tämmönen kavennus.
Kirkon opetusvirassa sanomisen vapaudet ovat kapeammat. Papin tehtävänä on opiskella ja siihen kuuluu ennakkoluuloton kysyminen ja kriittinen etsiminen. Toisaalta pappi on viranhoidossaan ja opetustyössään sidottu. Hänen pappisvirkansa ei ole hänen omansa, vaan se on kirkon virka. Pappi sitoutuu pappislupauksessaan kirkon tunnustuksessa pysymiseen ja siihen, että ei julkisesti julista tai levitä, eikä salaisesti edistä tai suosi sitä vastaan sotivia oppeja. Ollessaan valmis ottamaan vastaan pappisviran, pappi myös samalla kaventaa omia vapauksiaan. Hän luopuu jostain. Tämmöisiä täsmennyksiä. Ja sitten tulee niin kuin siihen ajatuksen ja toisaalta mielipiteen ja käsitysten vapauteen liittyvä mielenkiintoinen lause, joka liittyy moneen muuhunkin asiaan nyt kuin näihin Sadinmaan keississä oleviin. Papilla voi olla esimerkiksi omia virkateologisia käsityksiä, mutta hän ei voi vedota uskonnonvapauteensa ja vaatia niitä sovellettavaksi vastoin kirkon opetusta. Eli virkateologiasta esimerkiksi naispappeudesta kirkossa saa olla eri mieltä, myös papit saa olla siitä eri mieltä, mutta sitten kukaan pappi ei voi vaatia varsinkaan seurakunnassa, että sitten hänen käsityksensä mukaan menisi se seurakunnan yhteinen toiminta, vaan se menee sitten sen kirkolliskokouksessa 86 vuonna tehdyn päätöksen mukaisesti ja miten sitten kirkko sitä tällä hetkellä soveltaa ja tulkitsee. Mutta tämmöinen vapaus, teologinen vapaus uskon käsityksistä on. Mutta ei voi vaatia, että sitten seurakunnat ja kirkko jotenkin siihen sen mukaan menisi. Sitten täällä kerrataan tätä pappisviran tehtävän tärkeyttä ja näin. Ja vielä tästä papin vapaudesta mielenkiintoisia lauseita. Papille kuuluu oikeus paitsi kriittiseen ajatteluun myös kriittiseen keskusteluun. Sitten tässä korostetaan, että kontekstilla on merkitystä. Tässä esimerkiksi tuo akateeminen teologia mainitaan niin kuin vapaampana areenana. Saarnatuolista julistaminen ja julkinen opetus ovat sidotumpaa. Seurakuntalaisten ja sanankuulijoiden oikeus on kuulla nimenomaisesti kirkon opetusta. Opetusta, joka nousee kirkon tunnustuksesta, jossa pappi on sitoutunut pysymään. Erittäin hyvin ja oikein lausuttu, ja kumpa piispat tähän useamminkin meitä kehottaisi. Mielenkiintoista, että näissä pöytäkirjoissa monesti on tämmöinen hyvin konservatiivinen, vahvan tunnustuksellinen ja raamatullinen ääni, mutta sitten mielestäni aina muuten julkisuudessa ja piispojen näkemyksessä kannanotossa sitten aina tämä ei ole ihan tällä tavalla sitten selvää. No niin, otetaan täältä sitten loppulause tähän Sadinmaan keissiin ja sitten tuomiokapitulin päätös. Sadinmaa ei osoita vastauksessaan, millä tavoin hän on perunut tai korjannut kirkon tunnustuksen vastaista opetusta niissä kolmessa kohdassa, joiden perusteella tuomiokapituli pidätti hänet pappisvirasta. Epäselväksi jää myös se, tahtooko hän pysyä kirkon tunnustuksessa. Edelleen Sadinmaa ei ole ilmaissut, miten hän aikoo jatkossa opettaa niissä kohdissa, joiden perusteella tuomiokapituli pidätti hänet pappisvirasta. Näin ollen Sadinmaa ei ole osoittanut tuomiokapitulille tahtovansa pysyä kirkon tunnustuksessa. Ja sitten tässä on esitys. Tuomiokapituli määrää kai Sadinmaan menettämään pappisvirkansa. Ja siitä on käyty keskustelu
ja päätös päätettiin yksimielisesti esityksen mukaan. Mielenkiintoista on, että kun katsoo ne läsnäolijat tuossa istunnossa, niin siellä on useita, joilla on aika semmoisia liberaaleja näkemyksiä. Ja tätä niin kuin vastoin sitten, että tämä päätös on ollut kapitulta yksimielinen, niin se on sillä tavalla aika voimakas ilmaus, että kai Sanimaa on mennyt liian pitkälle. Ja toki olen itsekin sitä mieltä, että onhan se niin kuin uteliaasta tunnustusta Raamattua vastaan siinä käynyt, että on samaa mieltä kapitulin päätöksestä. Kaikkia hyvää toivon tietysti Kai Sadinmaalle nyt tässä uudessa tilanteessa. No sitten loppusanat. Tuossa aikaisemmin mainitsin, että tässä voi olla semmoisia jännitteitä, kun näin vahvasti tässä piispan johtamassa kapitulissa korostetaan sitä tunnustuksessa pysymistä ja Raamatussa pysymistä. Ja sit toisaalta tässä mainitaan vielä, että se piispalla on oikein tämmöinen erityinen niin kuin opetusvirka, vastuu, oikea opetus ja toisaalta väärien opetusten torjuminen. No nyt sitten kävin tuolla Helsingin hiippakunnan nettisivuilla ja sieltä löytyy nyt tähän avioliittoasiaan sitten piispa Teemu Laajasalon kantoja, että Helsingissähän hyväksytään se, että siellä myöskin samaa sukupuolta olevia voidaan vihkiä ja siunata kirkollisesti. Tämä on päivätty tämä uutinen tai teksti niin 6.8.2020. Ja tässä on iso lainaus, että piispa Teemu Laajasalo lainaus. Samaa sukupuolta olevat parit voidaan vihkiä Helsingin hiippakunnassa. On jo toimittu ja voidaan myös jatkossa toimia nyt hahmotellun sovintomallin mukaisesti. Ja mä otan tästä vielä yhden lainauksen. Piispa Laajasalo haluaa nyt tunnustaa tämän käytännön. Lainaus. Näen ja toivon, että myös kirkolliskokous lähivuosina näkee, että tämä sovinnon ja sovitetun erilaisuuden malli on lopulta se, joka tulee ratkaisemaan avioliittokysymyksen. Helsingin hiippakunnassa on jo toimittu ja voidaan myös jatkossa toimia tämän piispojenkin vastauksessa hahmotellun mallin mukaisesti. Ennen kirkolliskokouksen asiasta tekemää koko kirkkoa koskevaa päätöstä parin vihkivän tai siunaavan Helsingin hiippakunnan papin tehtäväksi jää pastoraalisesti soveltaa voimassa olevaa kirkkokäsikirjaa siten, että kaava soveltuu samaa sukupuolta oleville puolisoille. Ja nyt niin kun mä näen tässä kyllä ison ristiriidan kirkon virallisen opin ja sitten piispan viran välillä niin kun suhteessa tähän, mitä sitten Helsingin piispa sanoo ja tällä tavalla, minkälaisen käytännön hän mahdollistaa. Että olisi siinä niin kuin arvioimista siinä piispan pysymisessä tunnustuksessa myös. No niin, mutta tämmöinen keissi niin tuli tätä käsiteltyä. Toivottavasti tästä avautui monia näkökulmia näihin kirkon kiistoihin ja nyt tähän tapaukseen.